Hyvää Hyvää uutta uutta vuotta! vuotta! Happy New Year! Wee, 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 wee. Happy New Year! Yeah. Morjens! Terveisiä meitsin salilta. Just on vähän vedetty tässä reenejä. Ja ajattelin tätä videon tässä, koska on niin hirveitä hulskan palskoota tässä vuoden alussa, että ei jotenkin tunnu, että on pystynyt tekemään yhtään mitään ylimääräistä. Odotan kovasti pääsen tästä pikkuhiljaa kylpyyn, koska en ole päässyt vielä suihkuun tänään. Ja sitten ajattelin, että menen ihan lillumaan. Meillä on semmoinen superiso kylpyamme, koska tässä asuu ennen semmoinen yli 2-metrinen huijoppi. Niin se osti itselleen sellaisen, että se mahtuu kunnollistua siihen. Niin se on hyvä. Siihen mahtuu meidän koko perhe, jos tarve vaatii. Mutta tällä kertaa mä menen yksin. Uusi vuosi meni kivasti. Meillä on tää Suomen kaveri kylässä ja mä en tiedä, ei varmaan, no kuulukohan siihen, mutta yläkerrassa on siis meidän koti ja sieltä kuuluu hirveä Ellin kikatus. Sillä on tosi hauskaa meidän vieraan kanssa varmaan. Ja tässä nyt ihanaa pääsee vähän niin kuin chillaamaan ja mä oon ajatellut ottaa sellaista, että mä oon syömään, tekee vähän enemmän kasvisruokaa himassa. Jotenkin vaan tuntuu, että se on nytten oikea aika sille, mutta Jamesi kyllä haluaa vielä syödä lihaa, niin siinä hän syö, mutta mä ajattelin, mä voin oppia uusia reseptejä ja sellaista kauhea tätä mun reuhkaa. Jamesi, mä pyysin sen leikkaa mun tämän sivusiilin, siis kolmosella, minkä pitäisi olla siis semmoinen niin kuin tämän verran tukka. Eli siis ihan niin kuin hyvä. Se leikkasi, sitten mä katsoin, onpa lyhyt. Ai hitsi, mä leikkasinkin sen partakolmosella. Eli siis tässä ei niin kuin, sun ei tukkaa ollenkaan. Ja niin kuin aivan, kattokaa nyt, me on kalju. Mut ei se mitään. Kaljut mimmit on kuuleja. Mitäs muuta? Indistä. Okei, Indillä on nytten meidän pikkuvauva. Paljon se on? Indi on siis melkein 5 kuukautta vanha. Mä olen käynyt hakemaan sille tuommoinen erikoismaito, missä on puolet lehmän maidon proteiinista normaaliin verrattuna kuulema. Ja me ollaan nyt kokeiltu sitä 2 vuorokautta. Ensimmäinen vuorokausi oli mun elämäni ensimmäinen kerta, kun meillä oli vauva, joka oli aivan ihana vauva. Ei sillä, mä en rakasta India yhtään vähempää sen takia, että se on niin hemmetin kiukkunen, mutta mä oon vihdoin ollut sellainen, että ihana, voi, ja on pitänyt mennäkin katsoa, että siellä sä oot ihan hiljaa. Ja se on vaan, näin potkiskeli, treenaili. Ja viime yönä se kääntyi elämänsä ensimmäistä kertaa. Se oli siis nukkumassa ja mä syötin sitä joskus 6 aikaa aamulla. Ja sitten kun mä niinku heräsin, ei kohta sitten, tai se olisi sitten 8 aikaa aamulla. Ennen 8, koska menin 8. Joo, tulin tänne salille. Se oli kääntynyt siis mahalta selälleen, koska India me ei saada. Mä tiedän, että se pitäisi nukuttaa selällään, mutta Indi ei nuku. Sitä on kokeiltu aivan hirveän monta kertaa ja siis se vaan ei nuku. Mä en tiedä, johtuuko se siitä refluksista vai mistä, mutta se niinku herää sillä, että se saattaa olla ihan levollinen vaikka, mutta sitten se vaan niinku yhtäkkiä säpsätä hereä ja alkaa itkeä saman tien. Mutta mahalta selälleen on kääntynyt, mä tiedän sen takia, mitä mun kaverin vauvalle tapahtui. Eli siis hän menetti 5-kuukautisen vauvansa 2 kuukautta sitten. Niin mä tiedän, että mulla tulee itselläni sellainen levollisempi olo sitten, kun Indi osaa oikeasti kierähtää mahalta selälle ja selältä mahalle. Kun tietää, että ei se välttämättä siihen vaikuta, mutta siis isoin riski siihen kätkyt kuolemaan on kuitenkin siinä ennen 6 kuukauden ikää. Niin toivotaan, fingers crossed, että tästä ajasta päästään ylitse ja mä voin vähän vähemmän huolehtia, miten se sanotaan? Voi olla vähän vähemmän huolia tästä Indin niin kuin jutskasta. Ei tässä muuta, mun täytyy mennä yläkertaan. Mä lupasin tehdä, se on sellaista thai-karri-nuudelikeittoa. Ja siis se on niin hyvää. Ja meillä on kaikki ne tarvikkeet ja se on niin nopea ja helppo. Niin mä menen tekemään noille tyypeille. Mä sanoin vielä Jamesille, että jos jaksat odottaa, niin minä tulen tekemään tunnin päästä ruokaa. Niin mä menen tekemään ruokaa.
Mä sanoin viime videolla, että mä saatan tehdä joka päivä vlogeja. No en ole nyt kyllä tehnyt, koska mä oli semmonen kyllä hulttiopäivä eilen. Oli ensimmäistä, en tehnyt yhtään videota. Mutta aion kuitenkin tehdä näitä tällä ihan kivesti, koska näitä on erittäin mukava tehdä. En mä tiedä, miksi mä puhun noin, mutta kauheasti tuntuu ihan kuin teini. Ei se mitään. Teinissä ei ole mitään vikaa. Teinit ovat ihania. Mä lähden kuittaan ja ponttaan ja kertokaa, mitä te teitte uutena vuotena. Oliko teillä kivaa? Ja jos olette tehneet mitään uuden vuoden lupauksia, niin kertokaa mulle alakentässä kommenteissa, koska minä en ole tehnyt mitään uuden vuoden lupauksia. Mutta ajattelin todella tämän kasvisruokavalion kanssa tehdä enemmän töitä sillä, että opettelin vaan tekemään herkullista kasvisruokaa, koska se on hyväksi planeetallemme, kuulemma. Mutta ensi kertaan. Moi moi! Moi! Haluaisin toivottaa kaikille tasavertaisesti oikein ihanaa uutta vuotta. Kaikkea parasta vuodelle 2018. Mors. Kas. Morskis. Moro. Oh, morjens.